Huhtasuon terveysasema sairaanhoitaja Johanna Pekkilä. Malisen Pekka, terve. Kun toi selkä taas reistailee, hirveän kipeä, mitään ei oikein pysty tekemään. Tarttis päästä lääkäriin. No voi harmi. Olis kannattanut soittaa heti aamusta. Meillä on kaikki lääkäriajat mennyt jo ennen aamu 9. Tälle päivälle en pysty lääkäriaikaa antamaan. Kannattaa ottaa särkylääkettä ja soittaa huomenna uudestaan. Huhtasuon terveysasema sairaanhoitaja Taru Mäkinen. Vatasen Jukka tässä. Morjesta. Selkä on kipeä. Ihan 1-2 meni vaan, vaikka en oikeastaan mitään tehnytkään. Pitäis varmaan päästä lääkäriin. Joo, no meillä on täällä lääkäreiden kanssa sovittu sellainen käytäntö, että selkäkipusille varataan ensin aika fysioterapeutille ja sen jälkeen tarvittaessa lääkärin aika. Fysioterapeutti voi tarvittaessa kirjoittaa sairaslomaa ja pyytää lääkereseptin lääkäriltä. No kyllä mä sinne fysioterapeutillekin voin tulla, mutta mä en oikeastaan mitään sairaslomaa tarvitse, kun mä en käynyt töissäkään ikuisuuteen. Ootko koskaan käynyt työttömän terveystarkastuksessa? Voisin laittaa senkin asian nyt alulle. Jahas, no mikäs teitä vaivaa? No, selkä on ollut jo viikon kipeä, mutta kun teiltä ei saa noita aikoja. Puranasta ei ollut mitään apua, että kai tässä nyt tarvittaisiin jotain vähän vahvempaa, ei tää muuten tuu kuntoon. Vai niin, vai niin. Eikä mä oo saanut oikein nukuttuakaan, kun tää selkä on niin julmetun kipeä. Kai tässä on joku masennuskin päällä, kun ei mitään pysty tekemään vaikka kuinka haluaisi. No, kokeillaanpas jos se tällä. Aha. No, kiitos. Ojena ylös ja kallista oikealle ja kerro missä tuntuu kipu. Sama kohta. Kylläpä se on jumissa nuo sun lihakset. Ootko miettinyt mitään liikuntaharrastusta itsellesi? No eipä se mielessä ole käynyt. No mitä se esimerkiksi sauvakävely? Tuntuisiko se miltä? No voihan sitä kai kokeilla. Hyvä. Ei nämä verikoevastaukset mitään huonompia ole, turhaa pelkäsit. Ai jaa. Pieniä ruokavaliomuutoksia kannattaa kuitenkin harkita. Kyllä mä oon sitä miettinytkin, että jotain vihreätä saisi siihen lautasen reunalle. Tai siis vihanneksia. Tai jotain. Mites tää alkoholin käyttö? Ootko itse ollut huolissaan? No en mä tiedä. Kyllä kai. En tiedä. Haluatko kertoa lisää? Kun tää ei nyt mene tästä miksikään. Mä tarviin nyt lähetteen jonnekin magneettikuvauksiin. Mun lääkkeetkin loppu eilen. Mä tarvin nyt lisää jotain kunnon lääkkeitä. Laitan lähetteen eteenpäin. Katsovat sitten sairaassa tarvitaanko niitä magneettikuvia. Kutsu tulee kotiin 1-2 kuluessa. Mutta kysykääpä fysioterapeutin aikaa, jos sen saisi tässä sairaalan kutsua odotellessa. Kato, Pekka. Pitkästä aikaa. No morjens. Mitä mies? No mitäs tässä? Selkä on ollut helkkari kipeä jo pitkään aikaa. Mitkään lääkkeet ei auta, odottelen tässä nyt sitten kutsua ortopedille. Juu. Mulla oli kans tossa aikaisemmin selkäongelmaa, mutta se meni sitten ohitte, kun alettiin liikkumaan. Aha. Et muuten sattuisi tietää, mistä täällä on neuvola. No enpä tiedä.